Tää käytävä ei pääty ikinä, kulutan aikani etsien itseni sisintä olemusta, joka on alastomana puhdas, mut kerännyt likaa ja muuttunut mustaksi. Tunne kylmiä väreitä ja ajatusten kolinaa, havaitsen pahuutta kulkeissa kohinaa. En seuraa tietäni, valitsin toisin ja ihmismielen hautausmaalla toimin. Noita vainoja taikavoimii, mukana aineita ja MP3 soitin, joiden avulla toimivaksi loihdin pyöreän tornin desomorfiini hormit. Kulkee sykleisvaiheet, jotka meitä kiertää, ja nautintoaineet on pitämässä tien päällä. Mut vaikka rakennat ei valmista tule, ja siitä seuraa läbyrintin ikuiset valveudet.